Oikein hyvää huomenta kaikille ja se on keskiviikko aamu tästä pakkaa täältä parvekkeelta. Mitähän kun tässä on lämmin, mukava lämmin, nyt tässä on parvekkeelta. Ajattelin, että tulen tähän kattoon, tähän parvekkeelta kun on lämmintä. Niin, ja sitten täällä näkyy, mukavasti mä kastelin justiin. Vähän kastelin noita chilejä. Niille mä annoin vähän vettä. Ja sitten annoin tällekin vettä. Tälle taika. Mikä taikapappu tää nyt on, mutta kattokaa. Mikä olosuhteet kasvaa tällaisella. Tällaisella kasvilla on tässä, kun tossa on. On tota lehteä noin isosti. Juman kautta, kun tää kasvaa näppärästi. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä saan tällaisen tämmösen taikapapun kasvatettua tällaiseksi isolehtiseksi. Että se lähtee ihan silmissä kasvaan toi kasvi. Niin. En olisi kyllä uskonut, että se noin mahtavasti täällä parvekkeella ja nää chilitkin tulee. Niin. Olisiko joku uskonut, että meikäläisestä on viherpeukalo 2-2. Niin kuin sanottuna, että vähän viherpeukalo 2-2 tässä pistää menemään niin, että lähtee. Lähtee menemään sitten, että näin. Tossa ajattelin, että mä hörppään ESn, mutta mä vein sen takaisin jääkaappiin. Otan kahvia, en hörppääkään ESää. Semmosta. Että ei tulekaan hörpättyä ESää, vaan juodaan kahvia. Että ihan kahvia vain hörpitään tässä sitten, että. Ja nautitaan tästä lämpimästä päivästä. Taas on aurinkoinen päivä taas sillä, että aurinko voi nousta tai päivä tai lämpötila voi nousta sinne 23 asti taas niin että lähtee, niin se on aika mukavaa kaikille lämpöjen ystäville voi taas olla lämmintä mukavasti sitten, että sellaista. Ja meikäläis oli huomasin että kännykässä oli 16% akkua, se on taas luikahtanut niin. Onneksi kesti yönkin, ettei akku mennyt siitä. Mutta onneksi on 66 wattia, kun se laittaa laturiin, niin se ei kovin kauaa on laturissa, kun se on taas akku on täynnä. Se tulee niin joutuisasti toi 66 wattia, kun ottaa akkua, niin se tulee aika jouhevasti toi. Niin kun akku tulee. Kännykän akku latautuu 66 wattia, niin se aika mukavasti hörähtää akku täyteen vai aika luikauksella. Jos sillä olisi vielä isompi latausteho, niin se tulisi vielä nopeammin. Mutta kyllä 66 wattia on ihan meikäläiselle ihan riittävä. Ja silleesti. Joo. Jätetään noin nyt ohi ja mennään vähän tuonne. On tuossa isot lehdet. Mikä se, että? Oho, juna tulee. Pendolino, mutta en mä nyt sitä rupea kattoon. Ei siinä ollut mitään ennen katsottavasta. Niin, tarkoitin tästä vielä. On siinä kyllä isot lehdet, kun se nyt tulee tosta ja noi chilit tosta, mutta on siinä isot lehdet. En olisi uskonut, että toi on tommonen, kun toi tulee noin nopeasti. Ja isot lehdet ja voi hyvin, voi niin mahtavasti. Mä vähän laitoin sen pikkusen vettä pistiin sinne, että se jaksailee ja voi hyvin. Ja semmoista, joo. Mennään tästä. Pitäisikö täällä jo laittaa tuuletusta päälle? Pitäisikö tuuletusta jo räyttää päälle tässä? Että tuuletukset kunniaan täällä sisälläkin. Valot päälle, jotka pimeydessä vaeltaa. Valot pois. Oh, kun saatan. Noin ja. Oh. Siitä tuuletukset
Siitä tuuletukset kunniaan. Siitä lähti tuuletukset. Siitä lähti tuuletukset. Noin. Noin lähti tuuletukset päälle. Ja... joo, mä tossa eilen illasta vähän pelasin. Missä se on? Onko se täällä? Se oli melkein viimeinen peli täällä. Mä näytän sen teille, mitä mä pelasin eilen illasta. Tällästä mä pelasin eilen illasta pikkusen. Jonkun verran tällästä. Plugs. Mikä? Book. The Book of the Spiel. Spells. The Book of the Spells. Tässä on kaksi peliä. Ja tää on tää Download Core Online. Tää on niinku Nintendo Switchille, mutta tässä tarkoittaa, että kun tän hommaa tän pelin. Kun tää pelin hommaa, tässä on hieno tää kannet. Pelin kannet on hienot. Mutta tarkoitan, että kun tän hommaa tän pelin, niin tässä ei tule pelikorttia. Tässä ei tule tota pelikorttia ollenkaan. Tota korttia ei tule. Pelikorttia ei tule ollenkaan mukana. Ainoastaan tässä tulee kaksi lataus tuollaista lipuketta. Latauslipuketta, joka niin kuin raaputetaan sitten esille ja sä menet tonne PS. Sä menet tonne Nintendo Switchin omaan pelikauppaan. Nintendo Switchin omaan niin kuin tonne pelikauppaan. Menet sinne. Ja sitten sitä kautta. Niin sitä kautta tota sitten. Niin sitä kautta sitten tota se peli hommataan. Sitä kautta se peli sitten sieltä niin kuin hommataan. Ne pelit sitten ladataan sieltä. Kun ladataan se koodi sinne tiettyyn ja ladataan ne pelit. Sitten mä testasin pikkusen tätä. Crash Bandicootin Crash Racing in the Fouled Nitro Fouled. Testasin jo tätä Crash Bandicootin ja tota Racingia pikkusen testasin tossa aamutuimaan tossa. Kun istuin pöntöllä, niin se on mukava siinä pikkusen testata sitäkin peliä sitten, kun istuu pöntöllä, niin siitä. Ja sitten mä tein pieniä laskelmia. Noin 49 päivää, no sanotaan, että 48-49 päivää, niin sitten meikäläinen täyttää 41. Ja joo, sitä testasin sitten, no pitkään aikaan kauheasti Nintendolla pelaillut. Nintendolla en ole kauheasti pelaillut, niin testasin sitä sitten, nyt sitten pitkästä aikaa, niin. Joo. Sitten mä en oo pitkään aikaan pelannut tota Double Dragon 3, kun semmonen, tai ykkönen löytyy, mutta se ykkönen ei oo kaksin peli. Se on jännä, että se ykkönen, mikä on kans huikee peli, niin se ei ole, vaikka siinä sanotaan, että se saa kaksin pelille, niin ei sitä saa. Sitä Double Dragon, sitä ei saa kaksin pelille, mutta kakkosen ja kolmosen saa, ja kolmonen mä oon hommannut, olen hommannut kolmosen. Ja se on huikee se kolmonen, jos oot pelannut Double Dragonia, niin tiedät mistä pelistä on kyse. Se on huikee peli, se Double Dragon. Siinä saa sen sen semmosen tietynlaisen niinku karatepotkijan ja sitten on ninja siinä, nekin saa käyttöön kun pääsee eteenpäin. Se on aika vaikea peli se Double Dragon, kun mä oon tykännyt tehdä aina siinä Double Dragonissa, kun painaa lyöntinappia ja potkunappia, eikö hyppynappia, jotenkin niitä tiettyä kahta nappia niin kuin yhtä aikaa nopeasti, niin se aina vetää semmoisen hyppykiertarin, millä on helppo painattaa niitä tyyppejä menemään. Semmoisen hyppykiertarin se vetäsee. Sitten jos laittaa ne, jos ollaan niin kuin tyyppien kanssa selät vastakkain niillä karateukoilla ja sitten kun hypätään, yhtä aikaa molemmat laittaa sillä kiertarin, niin ne tekee semmosen niin kuin yhtenäisen potkukiertarin, mikä on huikee, millä pystyy pyöräyttämään ja sitten saa vastukset lähtee tai sitten ottaa kiinni ja heittää sen niskalenkillä sen tyypin tai potkiin sitten. Niin se on hyvä. Se on legendapeli. Ne, jotka tietää, tietäjät tietää pelin sitten. Ja sitten
niin kakkosta on palannut nytte. Niitä on 6 Mega Man peliä. Halvalla sain. Sain 6 Mega Mania halvalla. Näin. Kun oli tarjouksessa. Mä en muista montako prosenttia se oli tarjouksessa, mutta olipahan hyvässä tarjouksessa. Niin tartuin tarjoukseen. Että semmoista. Mutta joo. Mutta ei mitään. Katsotaan sitten, miten tästä lähdetään päivää viettelemään ja semmoista. Joo, tossa mä sain hyvin. Se on just hyvä. Se on tosi hyvä, että noita pelejä PS5:lle, eikö PS4:lle tai PS5:lle tai Nintendo Switch-pelejä voi onneksi palauttaa yhdessä. Että sä otat, vaikka sulla on Nintendo-pelejä, sulla on PS-pelejä, niin sä keräät sieltä oman kasan tai semmosen kasan, mitä sä et enää pelaa, niin se on hyvä, että sä voit viedä ne kierrätykseen, kierrättää pelejä. Ja sitten sä peleistä, kun sä kierrätät ne, niin saat jonkunlaisen summan ja sä löydät sillä pelin itse. Niin kun mä löysin sen Crash Bandicootin sillä, että ne meni suoraan siitä, että mä vain vanhat vaihtoa, mitä en pelaa, ne ei pölyty kaapissa tai hyllyssä, vaan mä vien ne pois ja saan semmosen pelin, mitä tulee pelattua. Näin. Sitten löytyy. Näin se menee näppärästi. On hyvä, että pystyy noita pelejä kierrättämään. Saisi enemmän olla tällaisia pelitliikkeitä, jotka niin kuin kierrättää pelejä mukavasti. Vähän niin kuin toi elokuva Divarikin on. Niin se saisi olla samanlainen. Tommonen pelien kierrätyssysteemi saisi olla näppärästi. Niin kuin missä olisi oma osasto. Tässä on Nintendon ykkösen pelit, tässä on Nintendo kakkosen pelit, tässä on kolmosen pelit, nelosen pelit, vitosen pelit, Nintendo Switch, Xbox, Xbox One, Xbox 360, Xbox Series, kaikki tällaiset näin, Segat, Nintendot, kaikki löytyisi sieltä retrosti hienosti ja pelit ja konsolit ja kaikki näppärästi ja ai että. Olisi kyllä niin mahtava semmoinen pelikauppa, missä olisi kaikkia pelejä tarjolla näppäristä. Mä en tiedä, onko Suomessa enää missään. Semmoista kunnollista retro-pelikauppaa, missä olisi kaikkia pelejä tarjolla. Tai niin konsoleita, jos ne olisi niin kuin jaettu, että tossa on tietty osa, tossa on tietyt osat ja niin poispäin. Niin sit sieltä voisi aina käydä katsomassa, jos löytyy jotain hyvää peliä, mitä ajattelit hommata, niin sais niin kuin näppärästi. Niin se olisi niin 5/5. Se olisi kyllä pelaajien unelma, että pääsis sinne kattaneen pelejä. Sellaista. Mutta joo, nyt tästä ruvetaan aamua vietteleen oikein mukavaa ja auringollista keskiviikkoa teille kaikille. Nyt meikäläinen tästä hörppii kahvia ja nautiskelee aamua tässä. Ei muuta kuin oikein mukavaa. Aamua kaikille. Tossa mä yritin katsoa sellaista niin kuin sellaista laitetta, joka sitä ääntä tallentaa niin kuin sillain näppärästi. Meikäläisellähän on tämmönen lahjoituksena tullu. Tää tallentaa kyllä niin kuin stereolla vai miten tää sitä ääntä tallentaa, mutta mulla ei ole batteria tähän. Ei ole muistikorttia, eikä ole battereita. Ja sit jos mä pidän tätä tässä jossakin, niin tää pitäisi aina olla mulla jossakin täällä, jos mä tallennan ääntä. Niin se tallentais, mutta en mä voi pitää sitä missään täällä taas tässä näin jossakin tässä. Mut sit jos mä tässä kotosalla oon, niin mä voin laittaa tän nauhoittaan tähän johonkin lähettyville, niin sit se ottaa ääntä tämä. Ja sit mä saan sen otettua sen täältä tänne, tälläin, tonne tietokoneelle saan tosta noin. Ja tässä lukee toi YouTubekin. Download for YouTube. Download for videos to YouTube.
että lataa videosi YouTubeen. Ja täällä on kamerat ja kaikki, mutta mä ääntä haluan tallentaa tällä. Mä en tarvi video. Tämä video on tässä niin nuhjunen. Se on niin nuhjunen, että tää on peruna. Mutta ääni on ääniraita on tärkeämpi kuin se video tällä vehkeellä. Niin sitä mä tarttisin. Että sais puhtaamman äänen. Näin se nyt menee. Niin se olis nyt se ensitärkeä. Kun sellaisiakin laitteita on, että ei tarvitse olla sellaista kameraa, mihin ei mikkiä kiinni saa, vaan sulla on mikki ja sit sulla on laite, mihin menee mikki kiinni ja sit sä vaan laitat siitä laitteesta sen päälle ja laitat sen nauhoittaan ja se nauhoittaa ääntä koko ajan. Ja sit kun sä oot lopettanut videon, niin sä voit laittaa sen nauhoituksen kiinni. Ja sit sä otat sen siitä laitteesta sen ääniraidan sieltä itsellesi talteen ja voit katsoa sen sitten edittiin. Näin se menee, niin tämmöstä voisi olla hyvä. Niin sais paremman äänenlaadun sitten ainakin. Että video ei ainakaan nyt kähdä äänilaadusta sitten, jos sen sais kuntoon. Näin se nyt menee. Mutta joo, ei mitään muuta kuin oikein mukavaa, auringollista ja lämmintä keskiviikkoa kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin.